Tervetuloa Emilia tähän meidän urapäivän kertomaan vähän sun tarinaa. Ja tosiaan mä kyselen tästä vähän kysymyksiä ja käydään vähän läpi mistä kysymys. Ja tosiaan haluaisit lyhyesti vaikka vähän esitellä, kuka sä olet. Kiitos kun sain tulla. Mä oon tosiaan Emilia, 21-vuotias opiskelija ja yrittäjä. Opiskelen liiketalouden tradenomics ja erikoistun markkinointiin osaamispolkuna. Sen lisäksi toimin kevytyrittäjänä tällä hetkellä tapahtuma- ja promootioalalla. Teen myös markkinointia sen ohessa ja sisällöntuotantoa. Kiva. Mites sä päädyt just valitsemaan ton liiketalouden? Mikä sua siinä kiinnosti tai miksi juuri se? No mun polkuni siihen on erikoinen ja pitkä, mutta olin kilpaurheilija pitkään ja oletin, että siitä tulee sitten oma ammattini jonain päivänä ja lähdin sitten sen päätyttyä opiskelemaan tai pyrkimään opiskelemaan psykologiaa ja tajusin jossain kohtaa, ettei ole oma ala ja päädyin sen jälkeen sitten ohjaamoon töihin ja sitä kautta kiinnostuin, löysin sitä intohimoa markkinointiin, tapahtuma-alaa ja lähinnä sen sosiaalisen median kautta lähti tämmöinen kiinnostus ja sitä kautta sitten hakeuduin kyseiselle alalle. Mikä sun urheilulaji oli? Harrastin taitoluistelua. Ei. 15 vuotta. 15 vuotta? Joo, kyllä. Joo. Pitkään harrastin ja se päättyi lähes kuin seinään. Niin. Toivottavasti ei nyt kirjaimellisesti. Ei kirjaimellisesti seinään, mutta siltä tuntui sillä hetkellä kyllä. Joo. Mites oliko se niin, että sulla oli lukiotausta? Joo. Mä oon ylioppilaaksi valmistunut 2021 keväällä ja sen jälkeen sitten hain tosiaan psykologiaa opiskelemaan ja en sinne päässyt valitettavasti ja sitten siitä välivuodelle ja töihin ja sitä kautta sitten kiinnostusta uusiin opiskeluihin. Mites oliko sulla silloin lukioaikana ihan selkeä se, että psykologia olisi se juttu? Kyllä. Ainoa mikä koulussa oikeastaan kiinnosti oli psykologia aineena ja se alkoi tietty ehkä pikkuhiljaa menemään vaikeammaksi ja tuli kuitenkin semmoinen olo, että se on mistä tykkää, mutta lähinnä ehkä ne pääsykokeet oli sellainen, mikä se avasi silmät, että mitä se psykologian opiskelu todellisuudessa on ja sen puoleen niin suosittelen, että jos joku ala kiinnostaa, niin kannattaa nyt käydä pääsykokeet katsomassa, että mitä se todellisuudessa on, että tietää, ettei valitse ainakaan väärää alaa. Todellakin. Hyvä. Mitä tarkoittaa polkuopiskelu? No, polkuopiskelu tarkoittaa käytännössä ihan samaa kuin tutkinto-opiskelu. Sä olet normaalisti luokan mukana, opiskelet täysin samat kurssit ja oikeastaan ainoa ero siinä on, että se on maksullista, paitsi jos sä olet työtön työnhakija, sit se on sulle ilmasta. Siihen tosiaan haetaan yhteishaun jälkeen, kun tulokset on tulleet ja se menee joko tämmöisellä arvonnalla tai sitten riippuen alasta, niin se voi olla myös motivaatiokirjeellä, millä sinne haetaan sisään. Ja ainoastaan siinä sitten erona, että tutkinto-opiskelijaksi vaatii mahdollisimman hyvät arvosanat ja ehkä semmoinen pieni stressi ja arvosanapaine tietysti polkuopiskelijalla aikana vuotena on verrattuna tutkinto-opiskelijaan. Mites sun kohdalla oliko se joku motivaatiokirje vai arvonnan kautta vai? Mun alaan eli liiketalouden tradenomics oli nimenomaan tämmöinen arvonta, eli ei ollut väliä, että ootko ensimmäisenä vai viimeisenä hakenut vai miten, että arpameiningillä meni ja tosiaan liiketalouden näitä suuntauksia, tradenomin suuntauksiahan on tosiaan monta ja liiketalous oli yksi niistä, mutta vaikka olisit hakenut polkuopiskelijaksi johonkin toiseen, et päässyt liiketalouteen, niin sait kuitenkin suht samat opinnot ja sulla on siitä niin kuin väylä auki hakea sitten toisella vuodelle kuitenkin tähän liiketalouteen. Mitäs osaatko sä yhtä sanoa tai tullut nyt opiskeluissa käynyt ilmi, kuinka paljon sieltä nyt niin kuin pääsi polkuopiskelijoita tutkinto-opiskelijoista? No suunnilleen puolet pääsee sisälle kuitenkin, että moni kyllä valitettavasti lopettaa opinnot kesken sen
polkuopiskelun, että huomaa, että se sit ehkä jollekin ei ole oma ala tai ei jaksa välttämättä samalla lailla olla läsnä tai panostaa niihin arvosanoihin. Mutta noin 50% pääsee yleensä sisään, mutta totta kai siihen vaikuttaa myös se, että onko itse tutkinto-opiskelijoita ekan vuoden aikaa lopettanut monta. Se avaa sit aina yhden paikan lisää ja mikäli polkuopiskelijoita lopettaa paljon, niin tietysti helpompi päästä sit seuraavalle vuodelle. Toisaalta se on ihan hyväkin niin tavallaan, että sehän ei vie sitä ensikertalaisuuskiintiön pois, se polkuopiskelu, että jos vaikka huomaakin, että ei tämä olekaan ihan mun juttu, niin se on ihan ok. Just näin. Et menetä mitään. Niin just, vaan voit voittaa. Juuri näin. No sä vähän kerroitkin tossa, mitä sen polkuopiskelija niin itse asiassa on, että ne arvosanat, mutta millaista muuten polkuopiskelijana on, että onko se kova stressi koko ajan, kun tietää, että arvosanat täytyy olla siellä huipussa ja miten siellä niin kun sitten sä koet, onko se jotenkin eri asemassa, kun sä polkuopiskelijana verrattuna tutkinto-opiskelijaan? No on siinä, että onhan mulla nyt tällainen tutkinto-opiskelijana, niin onhan mulla paljon rennompi fiilis totta kai. Sitä ei voi kieltää, mutta mä oon itse semmonen stressaaja luonteelta niin muutenkin, että jollekin toiselle se saattaisi olla ehkä sit helpompi. Et kyllä huomasin, että ei se niin kaikki kaikessa ollut, että onko se nyt 4 vai 5, minkä sä saat vai ootko sä 2 vai 3 kertaa kurssilta pois, niin kyllä on mahdollisuudet, vaikka et siihen täydellisyyteen pyrkisi. Et tietysti se helpottaa tälleen tutkinto-opiskelijana, lisäksi olet oikeutettu opiskelijoiden etuihin ja tukiin, mikä totta kai helpottaa siihen tutkinto-opiskeluun myös, koska täyspäiväinen työnteko polkuopiskelijana on kuitenkin aika raskasta sen ohella. Sen opiskelun. Kuitenkaan opinnot ei ole yhtään sen kevyempiä kuin tutkinto-opiskelijoilla. Niin. Hyvä. Mitäs tuossa vähän kysyttiinkin samaa, eli mitä tarvitsi tehdä, että pääsee tutkinto-opiskelijaksi, eli se on tosiaan se, että ne arvosanat tarvii olla ja oliko siinä jotain muuta siinä prosessissa, että sitten saa sen tutkinto-opiskelijapaikan? No siinä on tietty opintopistemäärä, mikä tulee suorittaa, että Tradenomin ensimmäisen vuoden opintopisteet on maksimissaan 70, mitä pystyy tavallaan suorittamaan sen annetun OPSin mukaisesti, mutta vaadittu on ainoastaan 45 siihen, että sä pystyt tai olet hakukelpoinen sitten erillishaussa seuraavalle vuodelle. Ja sä saat lisäpisteitä sen mukaan, jos sä oot enemmän suorittanut tietysti näitä opintoja, niin sekin parantaa mahdollisuuksia. Mut ei siinä oikeastaan muuta, että vuoden sä paiskit töitä ja sitten keväällä kuulet, että mikä oli tulos. Et ei ole mitään sen enempää hakemusta tai mitään motivaatiokirjettä tai mitään, mikä siihen vaikuttaisi. No ehtiikö polkuopiskelijat yhtään viettää semmoista opiskelijaelämää? Ehtii totta kai. Okay. Kyllä ehtii, jos vaan on kiinnostusta ja näin, niin varmasti aikaa löytyy. Että vaikka itse tein töitä ja polkuopiskelin, niin kyllä sieltä aikaa löytyisi niillä opiskelijariennoillekin. Hyvä. No mitäs ylipäätänsä olet tykännyt Tradenomin opiskelijana nyt ollut? Polkuopiskelijana olette päästänyt tutkinto-opiskelijaksi ja niin, onko koulutus vastannut odotuksia ja mitä ylipäätänsä nyt olet tykännyt sitten näistä opinnoista? No mä oon itse tykännyt tosi paljon kyseisestä alasta ja ensimmäisen vuoden jälkeen valitaan tällainen osaamispolku. Itsellä se on markkinointi ja oli paljon muita vaihtoehtoja, mitä kuitenkin tutustutaan näihin kaikkiin ensimmäisen vuoden aikana. Että itse suosittelen kyllä tutkintoa sen puoleen, että on tosi käytännönläheistä. Päästään niin yrittäjämaailmaan kuin eri kieliin, päästään sinne kirjanpidon ja taloushallinnon maailmaan. Mutta saadaan semmoinen pintaraapasu lähes kaikesta, niin kyllä se on mukavampaa, että on jotain yliopistokursseja ollut ja huomannut, että se ero on tosi iso siihen, että toisessa on pelkkää luentoa ja lähinnä ja toisessa on sitten tosi käytännönläheistä. Olen kyllä itse tykännyt. Että... Miten se käytännönläheisyys konkreettisesti tarkoittaa? Konkreettisesti ollaan siis tosi paljon yhteyksissä esimerkiksi yrityksiin, tehdään yritysyhteistyötä,
kontaktoidaan, pystytään olla heidän apuna. Yleisesti ammattikorkeassa on tämmöinen projektipaja-niminen kurssi, minkä jokainen tutkinto suorittaa, ja siellä saadaan yritykseltä suoraan toimeksianto ja sen kautta lähdetään niin kuin vähän siihen yritysmaailmaan kiinni, ja tällaisia niin kuin vastaavia tradenomitutkinnossa on todella paljon verrattuna mihinkään muuhun alaan. Et tällaisia, tai saat järjestää messut omalle yritykselle tai mennään tietyille messuille tämmöisen hypoteettisen yritysidean kanssa, ja vähän semmoinen leijonan luolamaisesti on myös tällaisia tapahtumia, että lähdet sinne briefaamaan sitä omaa business-ideaa, niin tämmöisiä esimerkkejä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. No mites toista päivää kysymys, eli mitä sä oot kokenut, onko on tullut jotain haasteita opinnoissa vastaan ja itse opiskelussa? No tietysti jokaisessa alassa varmasti on haasteita ja ei ole aina sitä mukavinta itsellä välttämättä kaikki kurssit, että etenkin polkuopiskelijana jostain aineista stressas, mitkä ei ole välttämättä sitä omaa vahvuusaluetta. Esimerkiksi ammatilliset kielet, vaikka ammatillinen ruotsi tai talousmatematiikka, niin on itsellä sellaisia vähän heikompia aineita, niin tietysti kun ekana vuotena oli arvosanapaineetkin jonkun verran, niin niitä ne ehkä koin sellaisiksi aika isoiksi kiviksi siinä edessä. Niin ei oikeastaan muuta, että aika niin kuin vapaata on se opintojen valinta ja pystyt oikeastaan opiskella mitä sä itse haluat. Tällä sivuhuomiona niin itse myös opiskellut tuonne markkinoinnin tradenomiin ja haasteet löytyisi myös sieltä talousmatematiikan ja ruotsin kielen puolelta. Hyvä. Niin, mitä sä toivot sitten niin kuin opiskelulta ja odotat, varsinkin kun lähestytään vaikka sitä sitten niin kuin, valmistumisvaihetta ja opinnäytetyövaihetta, niin mitä sä haluaisit saada irti sieltä tai mitä sulla on semmoisia odotuksia? No loppuopiskeluille odotuksia lähinnä tällaisia käytännönläheisiä, mitkä valmistaa siihen tulevaan ja näistä olisi oikeasti hyötyä siellä työelämässä, eikä niin, että lähinnä paperilla vaan asioita käydään läpi ja heitetään työelämään loppujen lopuksi. Että valitsen varmasti itselle niin kuin sydäntä lähellä olevia aiheita ja etenkin harjoittelut on sellaisia, mistä voi saada aika paljon irti ja opinnäytetyöhön tietysti opettajat aika pitkälti ohjaa ja auttaa ja on tukena, että sitä lähinnä toivon loppuopiskeluilta. Hyvä. Se tietenkin sillä lailla auttaa ihan hirveästi siinä alkuvaiheessa, varsinkin jos on tämmöisiä ihan käytännön tekemisiä ja oikeasti tehdään yritysten kanssa ja sitten totta kai sä teet niin kuin omalla ajalla niin myös yritystoimintaa ja tapahtumia, mistä sä kerrot vähän lisääkin, mutta niin kun auttaa varmaan jo hahmottaa sitä, että mitä sitten ehkä osaisi valitakin siellä loppupuolella, vaikka vapaasti valittavista kursseista. Niin Kyllä. Hirveästi alussa varmaan ei mitään tiedäkään, mitä oikeastaan niin tarvitsisi siellä työelämässä, mutta on hyvä, että tuossa niin matkan varrella sitten niin alkaa tunnistaa niitä, mitä oikeasti siellä työelämässä tarvii. Kyllä, opetetaan niin kuin käytännön asioita ja rohkaistaan siihen, että miten tulevaisuudessakin toimitaan ja luodaan niitä asiakassuhteita. Niin just. Hyvä, eli mennään sitten vähän tuohon yrittäjyyspuoleen, eli olet myös yrittäjä ja miten sä olet oikeastaan päätynyt tähän, niin kuin, ja oliko se kevyt yrittäjänä toimit? Joo. Toistaiseksi ainakin vielä kevyt yrittäjänä toimin, mutta mahdollisesti myöhemmin ihan osakeyhtiöksi. Mä oon itse alun perin kiinnostunut markkinoinnista ja sosiaalisesta mediasta ja miettinyt sitä kautta, että miten tällaista voi työkseen tehdä ja tietysti opiskelut siihen on tukenut, että varmaan jossain on tällaista työtä kuitenkin tarjolla. Tietysti sille ensimmäisen vuoden polkuopiskelijana on aika haastavaa saada mistään mainos- tai markkinointitoimistosta suoraa työpaikkaa, saatika osa-aikaista, semmoista mikä menisi siihen opintojen oheen. Ja mä oon pitkään tehnyt ihan asiakaspalvelun parissa töitä ja kokenut sen jotenkin osittain jopa kuormittavaksi, että sun tarvii vuorot tietää hyvin pitkälle tai vapaa toive, että sulla ei ole semmoista tietenkään, kun sä oot vuorolistoilla ja toisten alaisena toimin, niin ei ole sellaista vapautta. Et lähinnä se vapaus kiinnosti itseään ja sitten löysin tällaisen tapahtuma-markkinointialan ja lähdin sitä kautta sit kontaktoimaan eri alan yrityksiä ja sain itsekin kontakteja
Ja sitä kautta sitten sille tielle lähdin. Millaisia töitä sä oot nyt sitten tehnyt yrittäjänä? No tosi laidasta laitaan, että lähinnä promootiopalveluiksi kaikkia kyllä kutsuisin, että tosi paljon erilaisia messuja, missä pyörii erilaisissa hommissa. Sen lisäksi saattaa olla sisällöntuotantoa, juontokeikkoja, markkinointimateriaaleja, erilaisia tapahtumia. Varsinkin sesonkin aikoina on tosi paljon tällaisia ja ihan yksityistilaisuuksia, mihin saattaa mennä avuksi ja puhelinprojekteja suht paljon. Että hyvin laidasta laitaan ja asiakaskuntakin on laidasta laitaan, niin siinä samassa oppii myös tosi paljon uutta. Se kuulostaa kyllä tosi hyvälle se, että sulla on just sitä työtä, mitä sä toimeksiantoa, mitä sä myös opiskelet. Kyllä. Eli pystyy aika hyvin näitä yhdistämään sitten. Mutta mitä se vaatii, että sä saat jonkun kontaktin ja saat jonkun toimeksiannon tai pääset tekemään promootiokeikkaa? Onko sä vaan soitellut kylmäsoittoja ja sinnikkäästi vai mitä sun pitää tehdä? Mitä sun pitsata itseäsi vai miten se homma toimii? No kyllähän kun tällainen itsekin niin henkilöbrändinä käytännössä itseni työllistän, niin kyllähän sun vähän tarvii itseäsi tyrkyttää sille ainakin sille ensimmäiselle kontaktille. Et itsellä helpoiten se on ollut niin kuin toinen markkinointialan yritys, jonka kautta on saanut näitä asiakkaita ja heille menty tekemään sitten erilaisia keikkoja. Sitä kautta tietysti kun sä hoidat hyvin hommas ja oot rohkea, otat itse yhteyttä myös, niin totta kai se luo sulle niitä tulevaisuudenkin keikkoja ja se ei jää vaan siihen ensimmäiseen, että ehkä alkuun vähän tarvii itseään niin kuin ottaa niskasta kiinni ja tyrkyttää siihen suuntaan, mutta yleensä kun hommat hoitaa hyvin, niin ne myös jatkuu. Selvä. Mites nyt kun sä olet opiskelija ja yrittäjä, niin miten sä pystyt yhdistämään nämä kaksi asiaa? Jääkö sulla mitään vapaa-aikaa tai muuta elämää? No jää mulle onneksi vapaa-aikaa ja muuta elämää, että se saattaa kuulostaa haastavalta yhdistää nämä kaksi asiaa, mutta mä oon itse ehkä kokenut sen jopa helpommaksi, että sulla on semmoinen vapaus valita ne sun työt, vapaus valita ne projektien aikataulut ja vapaus myös olla siellä koulussa silloin kun sä pystyt. Et tietysti polkuopiskelijana se oli haastavampaa kuin näin tutkinto-opiskelijana, mutta ainakin itselle semmoinen todella hyvä vaihtoehto ollut, että vähän niin kuin määrität itse nämä kaikki työt. Miten sieltä korkeakoulun puolelta, onko ne myös kannustanut tähän toimintaan vai mitä ne ajattelee? Joo, kyllä yllättävän paljon niin kuin kannustetaan siihen ja ymmärretään sitä, että tehdään töitä ja muuta etenkin kun luot sillä itselle uraa. Niin tietysti vaikka se olisi pelkkä elinkeinokin, niin totta kai he siihen kannustaa ja kunhan se ei niin opintoihin vaikuta. Että totta kai siitä tulee paljon itse opiskeltavaa ja yleisesti enemmän hommaa kotiin, mikäli sä sieltä joudut olla vaikka pitkiä aikoja poissa tai mullakin työkeikat, jos niitä tulee, niitä on tosi usein toisissa kaupungeissa, niin kyllähän se vaatii sit muutamia poissaoloja vähintään sieltä koulusta. Niin totta kai vähän ehkä sitä vapaa-aikaakin kuormittaa, mutta kyllä sitä yllättävän paljon jää itselle. Hyvä näin. Kyllä. Mites entäs onko siitä ollut jotain ihan hyötyä siihen opiskeluihin, että kun sä kuitenkin teet niin työkseen ja yrittäjänä niin liittyy just siihen markkinointiin, että saisi niitä jotenkin hyödyntettyä vaikka opintopisteisiin tai jotain. Onko ollut vielä mitään keskustelua sellaisesta? Joo, kyllä mä oon yllättävän paljon saanut jopa hyväksi luettua tiettyjä kursseja, että Turun ammattikorkea aika pitkälti painottaa, että ei haluta, että opiskelija hukkaa aikaa siihen, että opiskellaan jo asioita, mitä sä olet oppinut. Et tietysti jonkinlainen pieni näyttö siitä pitää olla, että sä oot jotain oppinut ja saanut sen kautta sit hyväksi luettua ne kurssit. Myös kaikki harjoittelut, kun sä teet itse yrittäjänä töitä, niin totta kai sä saat sen aika helposti hyväksi luettua tai hoidettua muilla keinoilla. Et siihen nähden myös huomaa tietyillä kursseilla uusien aiheiden parissa esimerkiksi, että mähän tiedän jo mitä ne tarkoittaa ja mähän teen tässä työkseni mitä mulle opetetaan. Et on semmoinen pieni etulyöntiasema monessakin kurssilla. Tästä vähän johdantona seuraavan kysymyksen, mutta mites yrittäjänä kuitenkin joudut vähän miettimään, miten raha tulee ja miten laskutetaan, niin
miten se saisi yhdistetty sen talousmatematiikan hyväksi lukuun? No talousmatematiikan hyväksi luku ei välttämättä mitenkään, että lähinnä kirjanpidon puolelle kyllä. Sanotaan, että olen paljon oppinut sieltä myös oman kirjanpitoon asioita, kun on käynyt ne perusteet ja pystyy tekemään myös omaa kirjanpitoa tarvittaessa. No siitä on kyllä ihan varmasti hyötyä. On. Mites tosiaan tämä kysymys oli sillä, että mitä pitää osata, jotta voi toimia yrittäjänä? No, mä en usko, että siihen varsinaisesti tarvii mitään osata. Et lähinnä se ehkä vaatii semmoisia piirteitä ihmiseltä, että on rohkea, oma-aloitteinen, käyttää sen innokkuuden oikealla tavalla siihen suuntaan, että se vie asioita eteenpäin. Et lähinnä semmoinen, kun panostat siihen, niin kyllä se yleensä hyvän asian tuo, että sun ei mitään tarvitse valmiiksi osata, että sä voit toimia yrittäjänä. Kaikki on oikeastaan itsestä kiinni. Mutta oliko niin, että opinnossa teillä oli myös jotain yrittäjyyden kursseja tai onko siellä annettu mitään työkaluja siihen? No on siellä lähinnä sitä, että heitetään vähän niin kuin syvään päätyyn suoraan ja annetaan selviytyä siitä itse. Semmoisia riskinottoja opetetaan. Lähinnä sitä, että mitä riskejä ylipäätään yrittäjällä tai yrityksellä voi olla. Sitä, että miten toimitaan ilman, kun sulla ei ole sitä esihenkilöä, keneltä kysyy apua. Et kyllä siinä paljon saa, varsinkin kun käytännössä tekee, niin ymmärtää, että joku tekee tätä työkseen ja jollain on oikeasti tilanne, että ei ole esihenkilöä, niin kyllä se opettaa paljon käytäntöä. Just. Mennään seuraavaksi vähän tulevaan ja mikäs nyt taas ajatellaan, että sä olet tästä valmistumassa tai jo valmistunut, niin mikä sulla olisi sun unelmien työpaikka? Tai olisiko se sitten vaan toimia yrittäjänä vai mitä sä näet sun tulevaisuuden? No näillä näkymin uskon, että varmasti työllistän samojen asioiden parissa itseni kuin tälläkin hetkellä. Ehkä unelmana siitä, että saa osakeyhtiön perustettua eikä kevytyrittäjänä välttämättä loppuelämää toimi. Tietysti tällaisia markkinointitoimistoja, millä itse olen tehnyt keikkoja ja sitä kautta saanut asiakkaita itselle, niin tavoitteena joskus viedä se ihan omaan markkinointitoimistoon ja sitä kautta sitten muodostaa tällaista niin kuin muille aloittaville promottoreille töitä. No mitä se tässä kohtaa ajatus, että mitä se vaatisi, että pääsit tähän tavoitteeseen? Sitkeyttä ainakin. Kyllä siihen niin kuin pitkä matka on, että promottoreista ja kevytyrittäjästä pystyy osakeyhtiön ja promottoritoimiston vaikka luomaan, mutta varmasti mä uskon, että käytäntö opettaa, sä menet itse tekemään sinne kentälle sen kaiken, niin varmasti sitäkin kautta myös ne kontaktit vahvistuu, mitkä sitten on aika A ja O kaikessa. Mites sillä kun sä oot nyt saanut näitä työkeikkoja, vähän puhuttiinkin tosta, mitä pitää, mutta olisiko sulla itse jotenkin niin kun antaa jotain vinkkejä sillä että jos joku nuorikin haluaa vaikka ihan kesätöitäkin hakea, tai miten niin kun kannattaa ylipäätänsä lähestyä työnantajia? No omana itsenä rohkeasti. Mä itse koen semmoisen perinteisen työnhaun, että laitan tästä hakemuksen ja CVn tai laitan sähköpostia, niin se ei välttämättä, no itsellä se ei ainakaan ollut kaikista tehokkain tapa, että sä menet rohkeasti jossain messuilla vetämään hihasta tai soitat rohkeasti sille suoraan, niin se yleensä antaa aika paljon paremman kuvan itsestä, että sä oikeasti niin tavoittelet sitä työtä, oot kiinnostunut, jos ei sulle vastata viikkoon, niin ota puhelin käteen ja soita. Ehdottomasti mulla olisi itsellä moni työpaikka mennyt ohi, jos ei olisi soittanut tai mennyt messuille vetämään hihasta. Niin, että on muitakin keinoja kuin pelkästään sähköposti tai CV-lähettäminen johonkin linkkiin, niin näillä ainakin tavoittelee hyvin sitä työpaikkaa. Mites sillä semmosia ensimmäiseksi sä oot lähestynyt soittajan tai mennyt vetää siis hihasta, niin onko ensimmäisen kertaa vähän jännittänyt ja onko se siitä muuttunut sitten semmoinen lähestymistapa? On totta kai jännittänyt ihan hurjan paljon joka kerta ja messuilla varsinkin kun ihan kasvotusten näet ihmisen ja et tiedä, et tuleeko hänestä sun esihenkilö vai työkaveri vai mitä siitä tulee vai etkö näe enää koskaan, niin onhan se niinku ensimmäisen kuvan minkä sä annat, niin onhan se jännittävää, että miten sä sen tilanteen hoidat, mut jos sä nyt käyt yhdet messut ja kaikki vetämässä hihasta, niin varmasti seuraavat messut on jo paljon helpommat kuin se, et sinne. Kuuluukin aina vähän jännittää. Aina kuuluu vähän jännittää.
mennään vähän vielä takaisin tuonne opiskelumaailmaan ja tosiaan kun sullakin on tämmöinen vähän erilainen reitti ollut sinne tutkinto-opiskelijoissa, niin mitäs sulla olisiko sulla jotain vinkkejä siihen, että miten niin kuin, miten pääsisi niin kuin tavoittelemaan sitä unelmien opiskelupaikkaa, mitä tarvitsisi tehdä tai niin kuin, että miten vaikka siihen polkuopintoihinkin, niin jos on jotain sellaisia vinkkejä. No ainakaan ei kannata luovuttaa. Harva saa ensimmäisellä hakukerralla oikeasti sitä haluamaansa paikkaa. Oli se kotikaupungista tai vieraasta kaupungista, niin ihan murto-osa saa sen paikan ekalla hakemalla. Ja se jokainen kivi siinä matkalla kannattaa kääntää, koska on paljon eri polkuja sinne tutkinto-opiskelijaksi ja ammattiin kuin pelkästään se yhteishakukerran tai 2 vuodessa. Ja jotkut tykkää omaksi tavaksi, että lukee vuoden ihan päätä pahkaa pääsykokeisiin ja menee sinne, mutta kannattaa muistaa, että on muitakin. On se sitten polkuopiskelu, se on 2 kertaa vuodessa kuitenkin se haku. Sä voit kuitenkin opiskella vaikka mitä aloja polkuopiskeluna ja vähän niin kuin tutustua niihin aloihin, että se ei sulta poissulje mitään tutkintopaikkaa tai mitään. Myös on yliopistolla paljon väyläopintoja, toimii käytännössä samalla tavalla kuin ammattikorkeaseen ja polkuvalinnat, niin sieltä kun löytää itselleen sen sopivan opiskelun muodon tai tavan, niin varmasti pääset niin kuin tavoitteisiin. Et kunhan muistaa, että se ei ole se kerran vuodessa yhteishaku ja vähän semmoinen luovutus ja uudelleen ensi vuonna, niin näin. Kyllä. Hyvä. Niin, olisiko siellä yleisössä jollain kysyttävää, kysymyksiä? Pieni hetki. No morjes. Hei, tämmönen vähän boksi ulkopuolella tätä kysymystä. Tuossa Diassa mainitaan, että sulla on tommoinen urheiluura taustaa. Niin näetkö sä jotenkin, että se urheilu on vaikuttanut, tai onko sä saanut siitä jotain tavallaan sun työkalupakkiin sit ajatellen tätä yritystoimintaa? No totta kai kilpaurheilijana toimiminen luo semmoista sisukkuutta ja totta kai ihan työnhakuun kuin opiskeluunkin se vaikuttaa, että ilman sisua ei olisi varmaan päästy tutkinto-opiskelijaksi tai välttämättä toimittu parikymppisenä vielä kevyt yrittäjänäkään. Et kyllä se aika hyvä semmoisen tahdonvoiman on antanut tähän kaikkeen. Kiitos paljon. Kiitos.